Hei, hieno hattu. Paras. No en minä kyllä siitä ihan tiedä, koska tuo ei lämmitä korvia, eikä suojaa sateelta, eikä tuulelta, ja niin. Ihan totta. Pistetään pelaten. No olisi ihan minun pitänyt heti arvata. Joo. Nyt tämän päivän kirjainhaaste on se, että saat keksiä tarinan. Okei. Niin, että jokainen tarinan sana alkaa P-kirjaimella. Pahus. Ja aikaa saat 30 sekuntia. Pistitpä pahan. Joo. Ootko valmis? Huijakkaa. No olen, totta kai. Aika lähtee nyt. Petteri. Petteri pakeni punaista ponia polkua pitkin. Puistossa poni puraisi Petteriä pepusta. Petteri parkaisi. Pinkoi pakoon pitkälle poni perässään. Poni pysähtyi porkkanamaan partaalle. Pissäkkaa. Piti porkkanoita Petteriä parempana. Petteri palasi puistoon perjantaina. Piste. Vau, wow, mikä tarina. Ihan mahtavaa. Kiitos. Se vaan tuli jostain. Joo. Mutta oliko siinä päätä tai häntää? No oli sillä ponilla häntä. Ponin häntä. Totta. Siinä.